tämä Markkula Marjatilan klöki on tämmöinen perinteinen mustaherukkapohjainen klöki, jossa on 5 eri maustetta ja se on tiivisti, eli se voidaan sitten kotona laimentaa joko pullossa olevan ohjeen mukaan tai sitten ihan omaan maan mukaan. Ja tosi hyvää tulee, jos laittaa puolet punaviiniä ja puolet tätä klökiä laimentamattomana. Ja sitten meillä on meidän kotisivulla on lisää reseptiikkaa tästä klökistä, eli siellä on klökissä marinoitu hirvipaisti ja sitten on tämmöinen klökivalkosuklaakakku. Sitten viimeisin tulokas on tämä mustaherukka minttuhyytelö, jossa tämä mintumaku tulee minttulikööristä. Ja tämä hyytelö sopii erinomaisesti myös riistan, lampaan, broilerin, kalkkunan kanssa ja sitten juustotarjottimella esimerkiksi joulun aikaan piparkakun, homejuuston ja tämä hyytelön yhdistelmä on varsin herkullinen.